No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämän videon aiheena on, että nyt tarvittais 1000 tilaajaa Joonas Laulaa -kanavalle. Joo. Mä en voi siihen itse vaikuttaa siihen tilaajaan, koska mä en itse pysty tilaamaan. En pysty tilaamaan ja... Te vaan voitte siihen vaikuttaa. En minä voi vaikuttaa siihen mitenkään, että... Kun ei pysty... Tilani teet siihen pystytte. En pysty oma kanavani tilaamaan. Mutta kun ehkä toisilla käyttäjillä, mutta siinä ei ole mitään itsin järkeä. Joo. Jos tulisi aika nopeasti 1000 tilaajaa täyteen, niin mä vielä tekisin laulun nimeitä. Niin, ne on ihan hauska tehdä niitä. Laululiveit. Harmi vaan, että en nyt pysty tekemään niitä. Nyt oikeesti tarvittaisi se.
Joten meidän pitäisi sitten tilata kanavan, että joo. Olen pahoillani, että en pysty striimaamaan. No, en mä voi siihen itse vaikuttaa, että YouTube tekee tännystä, että no, mä varmaan sitten vaateen lauluvideoita pienen hetken aikaa. Jos tulee tuo tilaaja, niin mä sitten livetän. Mutta joo, summaro.